jos olen ymmärtänyt oikein. Viime aikoina olet kohdannut vastoinkäymisiä. Viettä meiltä työt. Miksi mies, joka on menettänyt kaiken, ei tartu lohduttavaan käteen silloin, kun se hänelle ojennetaan? Minkälainen mies oikein olet? Metsuri. Nyt tosin muissa hommissa. Tähän päättyy iloisen kylämme historia. Ei saa vaipua epätoivoon. Olemme ajautuneet kohtalonvoimien riepoteltavaksi. Pelataan korttia ja ollaan niin kuin ennenkin. Sieluni on tuhoutunut ja mieti jo kuolemaani, mutta mielenkiintoinen ehdotus. Mitä rakkaus on? Miten kaunis ja jännittävä paikka tämä maailma onkaan. Emme vielä tiedäkään. Sillä on pitkä sininen tukka ja viikset aurinkoisessa. Nyt kun miehet ovat pilanneet kaiken, aloitamme uuden elämän kaupungissa.